Useampia poliisit harrammalla. Why don't you look where you're going? No way. Moi. Moi. Ajokorttia. Onko ollut ikävä? Ei. Tässä oot tehnyt. Onko sulla hakkuja? Ei. Eikö? No sinä sen varmaan kohta kerrot, jos on. No katsotaan. Tässä tehdään sellainen diili, että sä et myy huumeita ja mä en ota sua kiinni. Tosiaan vaan passuu vaan oikein hyvin, kun minä myy huumeita. Huumeet voivat olla jonkun peräisestä. Niinpä, joten sä et myy niitä kellekään muille. En tietenkään. Mitä sinä oikein ajattelet? En mä tiedä, mä oon vähän sairas, niin voi karata noin. Elä, mitä sä töissä sairaanat? No piti paras poliisi saada vuoroon, niin oli pakko tulla. Aivan, ymmärrän. Ei sulla mitään oo. Viimeks sut on silloin sieltä armeijalta napattu. Jostain Etsarista. Joo, kaikki ok. Kytti. Sitten kortti. Jes. Pavi jatkoa. Moikka. No. Hei, onko teillä baaria tossa? Ei. Tai on. Ei. Ja ei pullakahvea saata. Juu, ette saa. Kahvikeiti on rikki. Tän takia, koska se ei oo mikään julkinen baari, se on yksityinen baari. Se on vain meidän ja meidän ystävien käyttönä. No eikö mä oon sun ystävä? No et ole. Et kyllä ole valitettavasti. No milloin mä saan tiketin tonne? Sinne ei valitettavasti mitään lippuja myydä tai saa. Miten mennä, mä pääsen? No silleen pääset, että tuutte kotiin, että sitten lappunen kädessä karmit kaalossa tuonne, niin sitten pääsette. No pitää kysyä, voidaanko me tehdä niin. Joo. Kysy poikki. Joo. Teillä varmaan oli kiire johonkin niinku muuallekin tästä, eikö ollutkin? Ei ollut. Kyllä te melkein vois vähän olla. Mähän kuulit olemaan meillä pullat ja muunkin tallennuksessa meidän keskustassa. Jaa, missä? Eiku se oli Kesoililla. Oliko? Oli Kesoililla, oli, joo. Oli jo, näin ei mä kuulin kans. Me ette ole millasin sain haittaa sotana munkit itselläni. Minun puolesta voitte päivystä pitää vaikka passia siinä ihan vaikka loppupäivä, jos siltä tuntuu. Niin tässä. Vaikka siinä sitten.
Moi. No terve. Mitä sä karkuun lähet? Karkuun lähen mitä? Kuulemma olet meidän partioon lähtenyt karkuun tosta. Olin mä. Juu. Missä? Tossa. Joo. No oli kuulemma sulle huutanut, että pysähy, mutta... en minä oo kyllä kuullut mitään. Joo, tulkaa tänne, täällä se on. Joo, nepä tulee tähän, niin saatte itten kanssa keskustelut. Joo, se on hyvä. No sieltähän sitä tullaan, into pinkkiä. Mihin sulla lähti? Mihin meni? Oli niin kiire lähteä, häh? Mä muu minnekin kiire. Teillä on tasolla joku kiire. Hei. Sä näit meidät, sä otit heti pyörää ja lähdit menee. Sanotteko te jotta? Huusitteko te? En ole aika kuullut. Joo, sanottiin, että ootas vähän. Sit sä teit näin ja pyörää selkää ja menoks. Näinkö? Joo. Alright. Laittaa... Tässä on kauppaa täällä taas. Enää mitään kauppaa. Eli sulla ei oo huumeita hallussa? Noo, kaikki nyt voi olla suhteellista. Eli sulla on... Paljon sulla on? Ei mulla oo mitään huumeita hallussa. Mä sanon, että kaikki on suhteellista. Okei. Okay. Tässä on kauppaat sen. Minä kauppaa mitään mitään. Ettäis persettä? No en. Sulla ei maata saldo riittää siihen. Mulla on rahaa. Nämä koko teidän kerholla. No, sinähän se meidän kerhon rahatilanne. 4 miljoonaa vaistuu tilillä. Vähän eppäinen tuota. Tämä just sanoi sulle sitten kaupittelusta. Ei sä sanot, että elämme huumeita ihmisille. Niin. Jep. Mä jos sä et huumeita myy, myyks sä tupakkatuotteita? Eh. Vaatteeks se mulle muuten luo? Mitä? Vaatteeks se jonkun luo? Minkä luvan? Joku myyntiluva, jos haluu myyvä sikarin. Tarvii joo. Okei. Mistäs tämmösen luvan voi hakea? Jotta poliisipäälliköltä taas. Varmaan joo. Joo. Mä oon vaan töissä täällä. Onks se karretta halus pitää ottaa, jos sitä mua ponto mukana, niin rikos? Mä katon. Tupakkatuotteiden myynti on rangaistava teko. Mikäli henkilöllä ei ole myyntilupia, tulee hänet tuomita luvaton luvanvaraisen tuotteiden myynti. Hyvä. Onks sinne joku hallussapiton rajoitus? Ei. Eli ei hyvä. Viimeinen kerta, kun mä en halua nähdä sut näillä hommissa. Sen jälkeen rupeen kattoo sun taskua. Tuntuu. Aha. Ihan samaa mieltä tossa asiassa. Kattellaan. No niin. Morjesta. No morjesta. Ja kiitos, että pääsit. Joo, tota pitäis vähän rakennella. Periaatteessa nämä vakiovanteet saa maalattua. Varmaan joku sit tummemman. No tää menee aika lailla match sitten ton. Joo. Melkein match. Pistetään tämmönen ju. Joo. Näytä itse asiassa tuo punainen väri, niin näytä vielä miltä se näyttää matta näin. Ja jos on kattoo mattomasta. Haluan kattoo. Oliko sillä niitä valkoisia tarroja? Vittu kun niitä valkoisinkin, niin on huomioon, miksi on vaan niitä punaisia. Tottaa vielä tarroja. No, Ghost Flame oli valkona. Okei. No ei tuokkaan huono itse asiassa. Ois no ei. Nyt. No ei. Se tuo tuohon yksityiskohtaisuutta aika hyvin. Pistäppäs nuo kiinni. Tuo on hyvä. Yes. Ja sitten pappaa lasku. Yes. No se on 7 000 taso. Niin joo. No pistäppä laskun, niin mikä on se pankki samaan tehoitukseen. Joo. No olkaa hyvä. Minäpä kiitän. Palaa. Ei mitään. Nyt on pyörä laitettu. Vai juomakieltä? Juu, petokieltä.
Joo. Ei se Kimi vähän tilaa, kun ei huvittaisi olla tuo Antonin kanssa käsi kädessä tässä. Ketä sinun pirkot on, ketkä se sopellaan? Siinä on Linnea ja Viivi. Joo, no, olisin jo mene, että se tunnistin. Tunnisin, mutta et muistanut nimeä. Muistin kyllä nimenkin, mutta toista. Oho. Siis Leksa, muistitko sä jonkun nimen? No, kyllä me Linnea siitä muistaa, että sillä on aina käpypillussa poikittaa. Oho. Joo, joo. Aika muodon. Miten? No, Sööri voi kertoa ihan itse omiin sanoin. Anteeks, Rakkis, tuot saa vaan oven. Totta kai. Juu, tosiaan oltiin tossa kontteja kolumassa ja saatiin ovi auki ja mentiin ensimmäisellä laatikolla, niin poliisi tulee sisään ja... Okei, jo radios. Käskyttää ulos ja mä pyysin, että haluatko sä auttaa kaivamaan näitä laatikoita, kun tässä yksi ekstra käsi, mutta se ei suostunut siihen. No, sitten päästiin ulos ja päästiin autolle ja halo. Siinä se yksin osoitteli aseella ja otettiin autoa ja lähti ajaa karkuun. Ja kerralla ennen kuin pysyt. Siinä se tyhjensi lippaalliset pari lipasta meidän autoon ja sitten se soitteli perään, että se ampuu, mutta seuraavan kerran kun näkee. Mitä vittua? Joo, ja siis ilman mitään aseita, niin kaksi lipasta. Juu, me oltiin haastattomia. Teidän autoa. Pötti ampui siis meitä, takalaiset oli ihan luodinreikkiä täysin, jolla kaikki ikkunat. Siis lähettekö teille karkuun ja sitten se rupesi ampumaan teitä vai? Siinä kun alkoi luoteen tulee, niin oli pakko painaa kaasua. Joo, joo. Pieni paniikki tuli. Tarvitaan niitä seita ja vitun nopeasti. Jos tää tällaiseksi menee, niin kyllä tässä pitää ruveta saada saamaan tulivoimaa itsekin. No joo, kyllä. Onks tehty, kuka tää poliisi oli? Mä muistan Vituksen kanssa sitä nimeä, mutta sillä on ananaspaita päällä. Joku ananaspoliisi se vissi on. Tuo oli Rautossa sama tyyppi, joka tuli nähtiin silloin ensiksi. Juu, niin no. Sama joka Depin pysäytti tähän. Oliko sulla hattu upas? Ei. Taisi olla joku lippis. Oi, ei samanlainen lippis kuin Räkkiksellä. Juu. Lippa taaksepäin musta lätsä. Eli tosiaan räikeä ananaspaita päällä, että se tunnistaa kyllä aika helposti. Ei just. Ja on meidän se puhelinnumerossa soitti tuolla. Antoni ne oman luurilla. Se otti omalla. Juu. No näin. Ei se mikään fiksuin oo. Ja ei mikään paras sihtikään silloin. Kunhan se nyt ei meitä rupee räiskittää, niin se on kaikki hyvin. Aika huono. Reepparilla on huono asia. Millä tavalla huono? En mä siitä nyt sen enempää lähde huutelemaan, mutta ei ollut ihan mun tyylinen se juttu, mitä tous siinä. Niin katoin parhaimmaksi lähtettä kauasemaan. Toivottaa jatkoja. On muidenkin jotain kuulus. Joo. Menkää te prossut tonne autotollille. Nyt ootte olleet kaikki paikalla olevat, ketään nyt on herreillä poslukujen prosut. Juu. Joo. Keijo on kyllä jossain, mutta en tiedä tarviiko sitä tähän silleen. Ei. Joo, eli aiheena se Esko. Ja Esko on se viime viikonloppuinen käytös. Lukeeko sihteeri sen Eskon antama? Kaikki varmaan tietää, mitä tapahtuu. Kyllä. No niin. Lukeeko sihteeri sen Eskon laittama selityksen tilanteeseen? Joo, ihan pieni hetki, mä kaivan sitä. Juu. No, lyhykäisyydessähän se Esko alkoi avautumaan näistä uusista prosuista ja upseerille haastettiin paskat ja Räkkikselle näytti
pinkku on se, minkä kerkes vaikka tää pakutti sitä turppaa ja... Mulle se oli kuitenkin sitten, kun se oli siellä putkassa. Ihan asiallinen kuitenkin. Joo. Eskolta on tullut maanantaina mulle sähköpostilla tällainen kirjelmä. Yritän nyt parhaani mukaan kertoa, mitä perjantaina tapahtui. Muistikuvat on aika heikot, joten te tiedätte parhaiten, miten huonosti käyttäin. Olin kerholla ja minulla paloi käämit johonkin asiaan, jota puhuttiin tai tapahtui. En muista yhtään, mikä asia oli, mutta sen takia lähdin erittäin juopuneena pois kerhon tiloista. Kävin vaihtamassa liivit pois, jonka jälkeen menin hotellille, josta hain kaapista kaikki omat puukot, autovarasteluvehkeet, jointit, asennot, YMS, tavarat, joista kerholle on tarve. Tai toisinpäin, kävin ekana siellä tai sitten tuolla, en muista. Tämän jälkeen tarkoitus oli, että käyn nuo kyseessä olevat tuotteet viemässä kerhon kaapille. Pääsin kaapille, johon en laittanut mitään, koska siihen tuli joku paikka. Lähdin pois kerholta, siinä sitten autolla pyörin jossain lähellä motellia ja kerhon jäsenet tulivat pyörillä minua pysäyttämään. Yritin parhaani mukaan väistää kaikkia siinä ympyrää pyöriessäni, mutta siinä taisi joku pyörä ottaa koukku. Tämän jälkeen todennäköisesti minut saatiin pysäytettyä ja lopulta vietyä kerhon kellariin, jossa nyt olin lähinnä turvaksi itselleni. Ketään en siis tarkoituksella vahingoittanut autolla, enkä päälle käynyt nyrkein tai muillakaan välineillä. Kuuvia. Tämän kaiken keskellä muistan kyllä, että minulle soitettiin upseeriston toimesta ja heitä kohtaa käyttäydyn niin epäkunnioittavasti kuin vaan voi. Kuulemma jossain vaiheessa keskisormiakin heiluttelin, jota en muista. Summa summarum. Minua alkoi vituttaa joku kerhon sisäinen asia. Olisi pitänyt ottaa asia keskusteluun ihan kenen tahansa kanssa, mutta käyttäydyn ihan idioottimaisesti ja lähdin pois. Minä olen yleensäkin huono puhumaan, jos mieltä painaa ja vituttaa. Upseereille vittuilu ja halveksinta on sellainen asia, jota en itselleni voi antaa anteeksi. Olen ansainnut kaiken, mitä te tulette minun toiminnasta päättämään ja olen valmis kaiken sen takia tekemään, jotta luotto minuun palautuisi. Kuitenkin tämä kerho on minulle perhe, josta en halua luopua. Anteeksi pyynnöt, ei paljoa tee, mutta pyydän vielä vilpittömästi anteeksi kaikilta, joita käytöksellä on epäkunnioittanut tai satuttanut. Tämän lisäksi mä näin eilen Eskoa, joka on hyvin katuva ja nöyrä asenteeltaan, on pitänyt etäisyyden kerhoa kohtaa. Ja hän myös sanoi, että jos hänen rangaistus on se, että hänet alennetaan prospektiksi, niin hän lähtee kerhosta. Joo. Saiko kaikki kopin vai mukisinko minä? Kyllä. Joo. Milloin se oli, sunnuntaina vai lauantaina, kun me heräteltiin toi Esko ja Ken kanssa? Se oli lauantaita. Pyydettiin tohtori kotikäynnille katsomaan, että hänellä on kaikki kunnossa ja sanottiin hänelle, että keskiviikkoa sitten aikaa toimittaa toi kirjelmä ja perjantaina päätetään sitten hänen rankku tai kohtalo. Ja hän tai Noora ei ole kerholle tervetulleita ennen sitä. Ja nyt on sitten perjantai. No joo. Se, mitä Esko teki, oli ihan helvetin epäkunnioitettavaa. Tosinnan on tullut itsekin astuttu korkin päälle. Elikkä viino on vipimiestä eikä mies viina. Eskon kanssa on oltu Kouvolassa samassa kerrassa. Silloin, jos oli vastaavalla sitä ongelmaa, niin minä paukutin sitä turppaa, mikä kerkesi. Siitä se kyllä oppi. Silloin perjantaina, kun me pöytin sen kanssa putkossa muutama sana, niin se oli jo silloin aika katuvalla päällä. Mutta mitä se on? Silloin perjantaina, kun me oltiin, sinä ja minä oltiin siinä putkassa saman tien, kun sinä lähit, niin kyllä se vittuilu sieltä tuli takaisin. Niin, minä lähin sitä ensin ja sitten tuli sinne uudelle. Sen jälkeen se juttu. Mutta, mitäs muuttuu miltä?
en kyllä sen käytöstä hyväksy millään lailla tässä. Että. Mutta sen verran katuvalla vielä se on ollut, että minä olisin ehkä valmis antamaan sille vielä yhden mahdollisuuden. Jos ei siitä opi, niin sitten se voi olla hyvästi. Joo, mulla on aika sama fiilinki. Julius. No joo. Mie en välttämättä henkilökohtaisesti jaksa olla kenenkään lapsenvahti, jos se on tommosta, että Jake muistaa ainakin Leksan veljen. Aikana oli aikamoista lapsenvahtitoiminta, niin mulle on se sieltä kuule riittänyt ihan tarpeeksi, että mutta voi jo myös sille yksi mahdollisuus antaa, en minä tiedä. Jos se on jatkuvasti tommosta, niin minä en jaksa kahtoa sit sitä, että joo, mitä sanoo Jake? Käytös erittäin ala-arvosta, epäkunnioittavaa, ei millään muotoa hyväksyttävää. Luulisi hänen tässä iässä ja tällä kerhotaustalla jo ymmärtävän, että mitä tämä homma on ja millään tämä toimii ja että mitenkään ei todellakaan toimi. Jep. Mutta en ole kaveria niin kauan tuntenut, mitä sinä vaikka olet, niin annan tässä asiassa äänioikeuteni sinulle. Sä tiedät parhaiten tämän kyseisen kaverin ja hänen käytöksensä. Jos sun mielestä hän ansaitsee toisen mahdollisuuden, niin kannatan tätä. Jos taas ei, kannatan sitäkin. Kuitti. Mitäs Marrakkis? On tosiaan Eskon kanssa tullut täällä pyörittyä sen verran, että yleensä niinku ystäväksi kutsuu. Mut en mä niinku henkilökohtaisesti tollaset känniperseilystä pidä. Että tuosta on toistuvaa käytöstä, niin sitten mun mielestä suurempia sanktioita, mutta omasta mielestä Esko on tavallaan ulkoruokinnalla kärsinyt jo oman rangaistuksen. Pieni sakkorangaistus sille voitaisiin antaa. No mä olen samaa mieltä tossa. Joo. Mutta tässä nyt on upseeristo paikalla. Membereitä nyt muutamat puuttuu. Enemmistö äänillä. Esko sopii pitää liivissä kuulla kerhoon. Sitten mä pitää keksiä sillä saran putosta. Että tai oikeastaan mä ehkä sanoisin, että asekesu sopii päättää saran, kun onko se sakkoa vai mitä sitten hyvänsä. Todennäköisesti sakko. Hoidetaan, kun nähdään kyseistä kaveria. Ja Eskolle puhuttelu. Pidetään varmasti. Jos on itse paikalla, niin. Pyrin pääsemään mukaan, mutta sitä en voi luvata, että miten sitä ehtii. Asia kunnossa. Mutta mennään näille. Eikö Rakkisella kirjan asiasta tiedotetta ennen kuin Esko on nähty kasvatusta? Joo, mä kirjoitan tän itselleni muistiin. Et sille voi laittaa kyllä viestiä, että päätös on tehty ja saapii tulossa päätöksen kuuntelemaan sitä niin kuin face to face. Mites meidän prosuilla on mennyt tää viikko? Kyllä ne ainakin hommia tehnyt. Tai ainakin osa niistä. Joo, on tosiaan aloitettu tää kyseinen projekti, missä sun kanssa Aleksa silloin juteltiin. Ja ihan hyvällä menestyksellä ollaan sitä nyt lähdetty tekemään. No, helvetin hyvä. Että ihan kaikki tähän ei oo niin paljon panostanut, jotkut ei lainkaan. Mutta heille keksitään sitten vastaavanlaista toimintaa, millä he kantavat myös niinku osansa tähän kokonaisuuteen. Jos, hyvä. Ja totta kai sitä katsotaan sitten korreutta pätsejä jakamaan, että joo, ja ketkä sillä on. Osa antaisi niin innokkaita, että saatana jottu vetämään jo liivistä kiinni, että menen kyllä nyt yhtä minne. Joo, osalla löytyy tätä intoa kyllä sitten muittenkin puolesta. Kimi on siellä pistämässä siementä vakkoon niin kovalla tahilla, että
Joo, itse asiassa Kimistä pitikin jutella. Totta, sehän nyt on ollut noista prosuista varmaan pisimpään prosuun. On joo. Eikö se nostettu saman päivän? Ei. Ei. Se oli puolitoista viikkoa ennen jo noita kavereita. Teppi nostettiin samaan aikaan. Niin, itse en ollut silloin paikalla, kun noi Kimi on nostettu toi memberiksi, mutta... Sitten hän meni morjesta. Kaksi päivää riipättynyt. Kaksi on sitä aikaa putki. Siis tota... Toi. Superilmaa. Pala itse kiinni. 2-3 viikkoa varmaan. Luokkaannu ainakin. Olettaisin ainakin. Onko sulla rakista sitä joku tarkka päivämäärä olemassa? Mistä? Että milloin Kimi on nostettu prosuksi? Asiasta on äänestetty 24.5. Samana päivänä, kun päätettiin keikosta. Ja 24. vai? 24.5. 19. päivä. 19.5. ollaan päätetty Deppi-rossus, mutta sitä ei näkynyt. Joo, tämä muista. Kyllä. Kimi on näistä kavereista ne ihan niinkun kärkipäätä, ketkä tekee niinkun kaiken mitä niinkun heille annetaan niinkun tehtäväksi. Eikä kyllä muuten sen niistä oikeastaan vastaa. Okei. Okay. Toi Deppi ja Tony on myös kyllä ollut Kimin kanssa hääräämässä ihan yhtä lailla oikeastaan kaikkeen. On. Tuto. No, katsotaan vaikka ensi viikonloppuna tai viimeistä sitä seuraavana sitten sillä ehkä nyt tää patsia sitten. Mutta sitä katsotaan sitten tuonnepana. Tehdään niin. Joo, onks meillä muuta käsiteltävää tänään? Tänään on se Memory Runi, Kevini, kunniakseen. Ei varmaan muita. Huolia, murheita, turhia toiveita. No, hiljasta on. Ei tuu nyt ainakaan mieleen. Beni, yes. Oliko sulla jotain ehdotettavaa vai ootko saanut mietittyä asiaa loppuun? Liittyen mihin? Liittyen kasvattamiseen ja näihin sun ehdottamiin sakkorangaistuksiin, jos X-asioita tapahtuu. Tai jos et mietin tuota tosta, minä mietin tosta selkeän pöytäkirjauksen jossain kohtia, kun tästä sitten kerkeän, niin sit se tulee varmasti siinä sitten ilmi, että mitä minä sitten oikein haen sitten. Mennään, no, hyväksytään tai ei. No, mutta eikö se olisi niin kuin nyt tässä? Ei, missä on valmis vielä. No, jos ei se ole valmis, niin emme ole valmis niin kuin keskeneräistäkään tviitin ehdottaa. Joo, siis tulee sitä keskeneräistä ruveta ehdottelemaan. Niin kyllä. Niin. Meillä on valmiina aika mittapuolivillasta. Joo, hoidetaan sitten myöhemmin Ei siellä semmonen kiire oo kummiskaan. Jes. Joo, ei Leksa mitään. Ja Mika ja Räkki, mulla olisi teille vielä muutama juttu. Joo. Joo, eli meillä on tavaraa nyt ihan silleen kohtuu paljon, mitä ollaan nyt kasvatettu. Ja niille tarvittaisi olla siellä aika kipeästi myös niin kuin jotain tiloja. Niin mitenkä on pitäisikö me vakavasti harkita sitä varastotilan niin kuin kustantamista, mihin ainoastaan meillä olisi pääsy upseereilla siis. Eikö meillä tästä edes sun kanssa eilen puhetta on? Ei huono ehdotus. Koska meillä on sitä tavaraa siis oikeasti niin paljon, että siinä ottaa rahallisesti ihan saatanasti turpaan. No ei periaatteessa, ei niin paljon mitä mulla on sijoitettu siihen, ei se summa ole niin järisyttävä tällä hetkellä. Mutta se mitä niistä saisi, niin se alkaa olemaan jo niin kuin aika suuri. Niin koska jos nyt kumminkin mietitte asiaa, että jätkät lähtee myymään, okei niillä on kämpillä, niin säilyttää näitä tavaroita. Että se ratsia todennäköisesti, mikä heille tulisi, niin tulee ekana kämpille. Mutta kun he tuovat kumminkin jossain kohtaa sen rahan tänne kerholle, minkä he saa tuosta myynnistä, niin ei se vaadi meinaan kuin vähän pidempi aikaista seurantaa poliisilta, että ne yhdistää nämä rahaliikenteet meinaan kerhoon. Ja se, että meillä ei täällä olisi täällä kerholla meinaan sitä koko tavaramäärää, vaan se olisi jossain ulkoistetussa varastossa, missä käytäisiin ainoastaan
silloin, kun sieltä haetaan jotain. Vaikka mä käyn hakemaan sieltä isomman satsin meinaa lehtiä, mitkä sitten jätkät käy valmistamassa. Mut sieltä oikeasti haetaan niinku maksimissaan yli kerran viikkoa meinaa sitä tavaraa. Et siellä ei niinku käydä päivittäin, eikä joka toinen päivä. Just te otette kaksi kertaa, kerran viikkoa käytä sen. Niin. Et sieltä haetaan sitten sen verran tavaraa meinaa, että sijoitaan sitä kerholta niinku eteenpäin. Mutta varmuuden välttämiseksi on tullut tässä huomattua aikaisemminkin, että sitä tavaraa on hyvä hajauttaa meidän pois kerholta ja pois omista asunnoista, koska sinne ne ratsiat oikeastaan pääosin tulee. Se on totta. Se, se varastosta heille kummiskaan tietoa. Kerro vaan. Kysy paljon se varasto maksaa? 30 jotain. Kaikki. 33 tai 34. Jotain semmoista. Meillä on tilillä 53 tonnia enää. Joo, mutta ne on sijoitettu nämä rahat, mitä sillä on ollut. Siellä on kassaverkko paisunut mun mielestä aika hyvin nyt, mutta ne on jatkosijoitettu ne massit, sen takia se tili näyttää tuolta. No kyllähän joo, se on tiisihteerillä. Juu. Siellä on mä johonkin kirjasin jo, mikä meidän voitto tulee olemaan tästä koko niin tämän hetkisestä erästä siis. En muista tarkalleen, mitä se oli, mutta se oli joku 150 000 päälle. Ja tällä hetkellä me ollaan saatu takaisin sieltä jo joku luokka 10 000 jotain, niin kun yksi jatka on tuonut meinaa meille. Niin, se kannattaa myös muistaa se, että kerho-osuus on 150 tonni, niin sitten toinen niin, osuus on toinen mokomat ja vielä vähän päällä. Elikkä puhutaan, siis sehän kokonaisarvo, eikö se ole jotain 500 000? On, siis kyllä. Se on lähemmäs 500 000, mutta tämä on sen kerhon voitto-osuus, että siitä on otettu jo jätkien niin osuudet pois, siitä menee joku. En nyt muista, kuinka monta 10 000, joku 60 000 niin per jätkä suuremmin, että jos ne tekee tuon meinaa kaikki. Niin 150 930 saattaa. Niin. Joo, se on se kerhon voitto-osuus, eli siinä on otettu meidän kulut jo pois, ja siitä on niin maksettu jätkille heille niin, kuuluvat kyllä osuudet jo. Jos on se, mikä meille jää niin tilille, mikä on meille pelkkää plussaa. Niin siis onko meillä nyt tällä hetkellä niin 500 000 arvosta huumeita kerhon kaupassa? Ei kaikkia. Osa mä oon vienyt jo itselleni, niin itselleni kämppään, hyvin pienen osan kylläkin, mutta suurin osa vieläkin kerholla, ja sen takia mä halusin tästä niin varastosta keskustella niin mahdollisimman nopeasti tehdä päätöksen, että saatais vaikka sinne dumpattua tuota koko niin satsi. Ja. Mulla on toinen ehdotus tähän. Kerro. Otetaan se varasto, viedään sinne noin huumehit, kaikki huumeisiin liittyvät. Ja noin meidän palikkaosat. Käy. Kyllä. Sitä minäkin oli just mieleen, että kaikki ne palikat ja huumeet sinne. Ihan, siis ihan joo, kaikki arvokas lähtee kerholta lähtee sinne. Kerholla pidetään murto-osaa. Kyllä minä sanoisin, että se varasto otetaan upseeriston päätöksellä. Joo. Kyllä. Oli ihan täällä rätteä. Minimoidaan omat riskimme siinä. Tehdään silleen, että Jake kato parhaaksi valitsemas varasto jossain kohin. Joo. Tästä karhaa siihen ja käykkäilu nostamassa se. Ja sitten vaan upseeriston tiettuun tää mesta. Kyllä. Ja siellä ei tosiaan sitten ainakaan omasta toimestani, niin siellä ei tulla käymään kuin kerran viikkoon, kerran kahteen viikkoon, kun käydään hakemassa tämmönen samanlainen erä, mitä tällä hetkellä on kääritty. Kyllä, nimenomaan. Ja sitten undercoverina, eli ei liivit palata. Joo. Ihan huuhaa vaan. Kun sinne menee, niin sinne voisi viedäkin sit jotain täältä aina, noita kamoja, mitä on tullut. Joo, hoidetaan kaikki aina yhdellä kertaa sinne viiä, ja sieltä sitä haetaan. Niin kuin, pidetään se liikenne minimaalisena niin kuin sinne varastolle. Koska se on viimeinen paikka kumminkin, mihin meillä todennäköisesti ratsiat sitten jossain kohtaa iskee, jos on iskeäkseen. Mutta tämä huumemyynti on tällaista, kun poliisi seuraa sitä niin aktiivisesti. Seuraa sitä kauppatereilla, seuraa sitä ihan jalankulkijoina ja siviilivaatteissa. Se on kuin ajan kysymys oikeastaan. Niin nyt kun me tehdään tämmöistä 500 000 bisnestä huumeilla, niin. Näinhän tuo. Että ratsia ei voida välttää oikeastaan. Tai mites sit pitää oikeesti liikuttaa tavaraa hitaasti. Mites se koksu? Koksu on siinä pisteessä, että me ei olla päästy sinne, koska prosua me ei olla päätetty. Me ei oteta sinne mukaan. Ja meillä ei ole tarpeeksi väestöä ollut paikalla niin kuin muuten, että voisi sinne ottaa. Että siinä olisi järkevää mennä. Koska tässä meidän
seitinen porukasta, niin niistä pääsee yleensä kaksi tai maksimissaan kolme. Ja meillä on ollut semmoista niinku kahta henkilöä ja viidellä siinä on vähän ihkeä vielä mennä. Ilmeisesti se resepti alkaa olla ilmeisesti on tiedossa nyt, millä sopii ihan hyvää kamaa. Vai kokee? En mä nyt kyllä hyvästä tiedä vieläkään. En siitä tiedä, mut sen mä tiedän, että Jadenin porukka on myös tota metaa saanut ulos. Okei. Ja tota niin siinä ei, se ei oo mitenkään hirveä hyvä kantti, koska se olisi niinku gramma 165. Onko laskettu paljon se tulee profiitti? No ei. Mut 165 per gramma, niin eihän se oo paljon mitään. No ei sen tommoihin luntteihin lähde niinku verivästi. Tietysti en tiedä miten sitä nyt aktiivista olette kahtanut sitten, että mihin kello on aikaa niin päin poikka. Joo, mut se odottaa tällä hetkellä me enää sen koko business sitä, että me saatais porukkaa sinne, ketkä pystyy vaikka mun mukana niin lähtemään sinne. Et saatais meidän puolelta kolme tai niin kun, neljä kaveria sinne, sitten vaikka Jadeniltä meinaa toiset kolme sinne. Niitä sitten tehdään se päätös, että otetaan muutama parasuu sinne mukaan. Tiettyä niin, no se on, sitten, toinen, että jos niistä päätetään, että siinä voidaan ottaa prosoja, niin totta kai sitten meillä on reserviä ja paremmin mennä sinne. Tällä hetkellä meidän pitäisi muutenkin jo valvoa sitä liikennettä, mikä sinne menee, mutta kun meillä on niin olematon porukka, kenelle on kerrottu se paikka, niin me ei sitä oikeastaan voida tehdä. Siinä on ihan mun ja Juliuksen turha mennä vaikka kahdestaan. Niin kuin, no pitää sanoa sen tässä vaiheessa, että paljon sinä jakee siihen, jotta luottoparusuja semmoisia, kehen sä pystyt luottamaan, ketkä on aktiivisia niin päin poikkeen, niin sinne muutama ukka. Jos, mitä meiltä muuta? Samaa mieltä. Joo. Niin mennään tällä. Selvä, näin tehdään. Mä valitsen siihen muutaman henkilön, niin saadaan meiltä se tota, kokoonpano sinne. Jees. Hyvä. Sitten lähtee homma rullaamaan taas vähän nopeampaa. Lähden tuohon. Joo, ei mitään, päätetään kokous. Totta, mäpä saatan tulla tapuanisoitin. Joo, puolen tunnin päästä lähtö, eikö? Kyllä. Joo, ilmoittakaahan sitten toi radiossa kaikki nuo, mitenkä sitä ajetaan letkässä, kun musta tuntuu, että osalla tästä ei ole vielä tietoa. Joo, minä vähän periippaan. Joo, nopeudet ja kaikki kääntymissignaalit ja muut meinaa, niin hyvä. Terve! Terve, soittelit. Sä olit soittanut viime perjantaina, niin sillä me soittaa. Joo, meillä oli kato avaajaa, niin on sitten tullut kuule. Pasihan täällä olikin. Joo, ei mie kerennyt, minun piti käydä eläintarhassa lauantaina. Piti aikaisemmin mennä nukkua, että pääsin katsoa jääkarhua. No niin, joo. Onks tänään lottopäivä? Tänään on, ja yli 100 000 on potissa. Vielä kerkeä ostaa 25 minuuttia. No paljon sulle 300 tikettikössä? Joo. No. Minä ostan 3 tikettiä, minä laitan sulle tulemaan tilille rahaa. No, tehdään näin. Hei, onko se sikareita? Oh. Myytkö? No, en kun ne tulee itse poltettu. Sama homma. Itekään en myy. Ostan vaan. No, laita mulle se... Joo, minä palautan tulemaan samaten. No niin. Palautan. Moi.